Suomenlinnaan museoitu Vesikko on rakenteellisesti varsin mielenkiintoinen sukellusvene. Vesikko on kooltaan pieni, jopa toisen maailmansodan mittapuulla, mutta samaan aikaan se oli teknisesti aikansa huipputuote. Suomi itsenäistyi 1917 ja nuoren maan laivasto aloitti toimintansa venäläisiltä jääneillä aluksilla. Vuonna 1927 eduskunta päätti rahoittaa saaristolaivaston uudistamisen. Näyttävimmät hankinnat olivat 2 panssarilaivaa ja 4 sukellusvenettä. Suomen kaltaisessa pienessä ja köyhässä maassa ei tietenkään ollut sukellusveneosaamista, eli apuja tarvittiin muualta. Suomalaiset päätyivät yhteistyöhön Saksan kanssa, joka oli hävinnyt ensimmäisen maailmansodan ja heiltä oli kielletty kehittää uusia asejärjestelmiä. Saksalaiset kielsivät rajoituksia peitejärjestelyjen kautta. Tankkeja ja lentokoneita testattiin Neuvostoliitossa, torpedoja ja tykkiä Ruotsissa, sukellusveneitä rakennettiin hollantilaisen peiteyhtiön nimissä Suomessa ja Espanjassa. Saksalaisten avulla Turun ja Helsingin telakoilla rakennettiin 30-luvulla 5 sukellusvenettä. Suomalaisille rakennettiin 3 kappaletta 500 tonnin vetehinen luokan aluksia ja 1 kappale 100 tonnin pienoissukellusvene Saukko. Saksalaiset rakensivat 250 tonnin CV-707 veneen erillisenä projektina itselleen, mutta aluksen valmistettua Suomi käytti etuosto-oikeuttaan ja se liitettiin Suomen merivoimiin. Sukellusvene kastettiin nimellä Vesikko. Vetehinen luokan suunnitelma perustui ensimmäisen maailmansodan saksalaisiin UP-3 ja UC-3 sukellusveneisiin. Saksalaiset luonnostelivat peitiyhtiöiden kautta muutamaa eri sukellusveneen luokkaa eri maissa. Vetehinen oli yritys tehdä noin 500 tonnin sukellusvene. Vertailun jälkeen saksalaiset päätyivät kuitenkin valitsemaan isomman 750 tonnin prototyypin sukellusvenelaivastonsa perustaksi. Suomelle vetehinen sopi kuitenkin hyvin. Suomenlahti on pienempi kuin Atlantti, toimintamatka ja aseistus riitti hyvin saaristomerelle. Vetehiset suorittivat sodassa miinoitustehtäviä ja partiomatkoja. 1942 ne väijyivät Ahvenanmerellä punalaivaston sukellusveneitä ja onnistuivat upottamaankin muutaman. Saukko on oma tekninen erikoisuutensa. Se on pieni sukellusveneeksi, mutta kuitenkin isompi kuin varsinaiset pienoissukellusveneet. Saukko oli suunniteltu toimimaan Laatokalla, sen voi purkaa osiin ja lastata junaan. Ilmoitettu uppoama oli 99 tonnia, koska Tarton rahasopimuksessa oli sovittu, ettei Laatokalle tuoda yli 100 tonnin aluksia. Oikeasti alus oli muutaman tonnin raskaampi. Suunnitelmista huolimatta Saukko ei koskaan purjehtinut Laatokalla. Pääaseena oli muutama miina ja 2 kevyempää 45 sentin torpedoa. Oli kuitenkin epäselvää, miten hyvin Saukon kokoinen alus kestäisi torpedojen ampumista. Jatkosodan alussa Saukko suoritti 1 torpedohyökkäyksen Somerin laiturissa olleita venäläisiä vartiolaivia vastaan. Laukaus meni ohi maalista ja torpedopakokaasut vuotivat alukseen. Saukko selvisi täpärästi punalaivojen vastahyökkäyksestä. Saksalaiset suunnittelevat myös teknisesti modernimpaa, mutta silti pienempää liikekannallepano sukellusmenettä. Saksalaiset siis totesivat 500 tonnin vetehinen luokan liian pieneksi, mutta silti halusivat puolet pienemmän mallin, jolla olisi kuitenkin vetehisen iskukyky. Saksalaiset rakennuttivat vaivihkaa CV-707 itselleen, mutta kun ensimmäisen maailmansodan voittajavaltiot saivat selville, kenelle sukellusmenettä oltiin rakentamassa, niin siitä nousi ulkopoliittinen poru,
joten Suomi käytti kauppakirjan kuulunutta etuosto-oikeutta. Kun ennestään ahtaasta veteisestä karsitaan kaikki mahdollinen pois, saatiin 250 tonnin vesikko. Aseistuksesta jäi pois miinat ja perän torpedoputket, koneet vaihtuivat pienempiin ja miehistöstä karsittiin kolmannes. Vesikko-luokka oli joidenkin laskelmien mukaan pienin mahdollinen aluskoko, jolta voi ampua sukelluksissa täysikokoisen 53 sentin torpedon jotakuinkin turvallisesti. Saksa käytti vesikkoa lopulta Type 2 rannikkosukellusveneen pohjana, mutta valmisti niitä vain muutaman. Vesikko oli suunniteltu sukeltamaan nopeasti. Hätäsukelluksessa päästiin 10 metriin 45 sekunnissa. Vesikon runko on koottu sähköhitsaamalla eikä niittaamalla niin kuin aikaisemmat sukellusveneet. Hitsaaminen oli nopeampi tapa valmistaa alus ja se tarjosi myös paremman painekestävyyden. Painekestävyys testattiin ensimmäisessä koeajassa varsin miehekkäällä tavalla. Päällikkö pudotti syvyyttä alkuun maltilla, ja telakka-insinöörit mittasivat, vaikuttaako paine rakenteisiin. Kun mitään hälyttävää ei näkynyt, niin vesikko pudotti kerralla syvyyttä melkein pohjaan saakka ohi luvatun maksimisyvyyden, ja alkoi siellä suorittaa ajokokeita. Tuolla Keulan sahalaidalle olen kuullut kaksi selitystä. Sillä on tarkoitus joko puskea merimiinojen ja sukellusveneen esteiden kaapeleita syrjemmälle, tai se on tarkoitettu halkomaan kevyttä jääpeitettä. Suomella oli tarkoitus laajentaa laivastoaan, mutta rahat loppuivat kesken. Sukellusveneen laivastoa olisi täydennetty nimenomaan kustannustehokkailla vesikoilla. Sukellusveneessä on aina ahdasta, koska erilaiset sukellustankit vievät kaiken mahdollisen tilan. Sodan ajan sukellusveneessä oli vielä ahtaampaa, ja tässä vesikossa sekin olematon tila on puristettu vielä pienemmäksi. Normaalikokoisissa sota-ajan sukellusveneessä päälliköllä oli oma hytti, upseerilla oma punkka, aliupseerit ja miehistö jakoivat yhteisiä punkkia. Vesikkoon verrattuna sekin kuulostaa yleisyydeltä. Vesikolla ei kuitenkaan tehty viikkojen purjehduksia valtamerellä, korkeintaan parin kolmen päivän partiomatkoja. Vesikossa on kolme torpedoputkea, kaikki sen keulassa. Matkojen aikana torpedota säilytettiin omissa putkissaan, jolloin ne olivat käyttövalmiita. Periaatteessa mukaan olisi mahtunut vielä kaksi lisätorpedoa, mutta tilan puutteen ja tasapainon vuoksi niitä harvemmin mukaan lastattiin. Keula toimii myös majoituksena ja varastotilana. Täällä on pari punkkaa ja runsaasti tilaa vapaa-ajan vietolle. Jos tämä näyttää tilavalle, niin kannattaa muistaa, että miehistö elää, asuu ja työskentelee tässä. Edes päälliköllä ei ole omaa hyttiä, vain pieni työtaso ja muutama kaappi. Aluksen ohjaaminen tapahtuu komentosillalta. Tässä pitäisi ainakin viiden miehen mahtua työskentelemään. Päällikkö, pörsti sekä muutama matruisi ruoriin ja hallintalaitteille. Sukeltaminen tapahtuu pumppaamalla vettä tai ilmaa painesäiliöihin. Normaalikokoisessakin sukellusveneessä se on monimutkaista. Vesikossa sekin on vaikeampaa, koska kevyemmässä aluksessa tasapainon ylläpitäminen vaatii tarkempaa balanssia. Vesikolla oli paha tapa ruveta sukelluksissa viippaamaan, jos syvyysperäisemmin ruorimies ei ollut tarkkana. Sukelluksen aikana jopa miehistön liikkumista osastosta toiseen oli rajoitettu tasapainon vuoksi. Radistikoppi oli ainoa paikka, missä oli jonkinlainen työrauha. Radion lisäksi kuuntelulaitteisto sijaitsi samassa kopissa. Keittiö on samaa kokoluokkaa kuin korsolaisessa vuokrayksiössä. Tässä kelpaa laittaa murkinaa 20 miehelle.
Varsinainen voimalähde on 2-350 hevosvoiman meridiisseliä. Nykypäivänä ihmiset ostavat huviveneitä, jossa on enemmän tehoa. Konehuone ei oikein vastaa tämän päivän työturvallisuusvaatimuksia. Merenkäynnissä saisi olla tarkkana, ettei horjahda ja nappaa kiinni väärästä paikasta. Dieselit ovat kyllä pitäneet mahtavaa jylinää suljetussa teräslaatikossa. Sukelluksissa ajettiin Siemensin sähkömoottoreilla. Sen ajan lyijyakut olivat isoja, tehottomia ja vaativat päivittäistä huolenpitoa. Paatin perästä ja keulasta löytyy lattian alta 62 kappaletta valtavia akkuja, joiden teoreettinen kapasiteetti oli noin 6400 amperituntia. Akkujen kestävyys oli todennäköisesti ongelma etenkin myöhempinä sotakesinä. Varaosia oli vaikea saada. Saksalaisilla oli merkittäviä ongelmia akkutuotannossa taloussaarron ja pommitusten vuoksi. Piskuisen Suomen varasatilaukset tuskin olivat akkutehtaan toimituslistan kärkipäässä. Sekä akkujen lataaminen että käyttö aikaansai kemillisen reaktion, jossa ilmaan erittyi vetyä. Ja jos akut joutuivat kosketuksiin meriveden kanssa, niin seurauksena ilmaan pääsi klooria. Kumpikaan ei ole mukavin aine suljetussa sukellusveneessä. Merenkäynnissä perämessi on yleensä paras paikka nukkua, koska aluksen perä keikkuu vähemmän kuin keula. Hyvät unenlahjat täytyy kuitenkin olla, sillä dieselit jylisivät tuossa muutaman metrin päässä. Vessaa ei ole enää tallessa. Sen kohdalle on rakennettu museosukellusveneen uloskäynti. Tarinan mukaan sukellusveneen vessan vetäminen vaati likimään LVI-insinöörin tutkinnon. Sukellusveneen runkoon kohdistuu kova paine, eli WC:tä ei voi huuhtua suoraan mereen. Siinä on välissä useampi välivaihe paineen tasausta varten. Saksalaisen U-1206 päällikkö upotti oman paattinsa, kun veti vessan väärin. Itse palvelin aikana vartioveneellä, jonka vessan huuhtelu vaati 3 venttiilin ja parin erilaisen käsipumpun käyttöä. Ja se paatti kulki ihan pinnalla, ei ollut painerunkoja tai mitään muuta erikoista. Talvisodassa vesikko lähetettiin pari kertaa hätistelemään punalaivastoa, mutta molemmilla kerroilla toiminta laantui ennen kuin vesikko kerkesi asemiin. Suomenlahden jäädyttyä vesikko nostettiin telakalle. Jatkosodan alussa vesikko upotti yhden aluksen, mutta siihen ne sankariteot sitten jäivätkin. Loppuaika kului partioidessa Suomenlahdella ja saattue toiminnassa Ahvenanmerellä. Aselevon jälkeen liittoutuneen valvontakomissio määräsi suomalaiset sukellusveneet riisuttavaksi aseistaan, ja Pariisin rahasopimus kielsi Suomelta sukellusveneet kokonaan. Muut sukellusveneet myytiin rumuraudaksi, mutta merivoimat varastoi vesikon varmuuden vuoksi, jos vaikka sittenkin saataisiin sukellusveneet taas kalustoon. 1959 todettiin kuitenkin, että vesikolla ei ole enää käyttöä, ja sekin päätettiin romuttaa, mutta pienimuotoinen kansanliike sai pelastettua viimeisen sukellusveneen museoitavaksi. Vesikon entisöinti vei vuosikymmenen ja museo avautui yleisölle 1973. Nykyiseen kuosinsa se sai peruskorjauksessa 2011-2013. Vesikko on Suomenlinna suosituin vierailukohde eikä syyttä. Hienosti museoitu sukellusvene on ehdottomasti vierailun arvoinen paikka.